sanelu, säätilat. Ota paperi ja kynä. Kuuntele ja kirjoita, mitä kuulet. Videossa on 9 fraasia. Kuulet jokaisen fraasin 3 kertaa. Oletko valmis? Aloitetaan. Ukkonen jyrisee pian. Ukkonen jyrisee pian. Ukkonen jyrisee pian. Sää viilenee syyskuussa. Sää viilenee syyskuussa. Sää viilenee syyskuussa. Huomenna tuulee ja sataa. Huomenna tuulee ja sataa. Huomenna tuulee ja sataa. Helleraja ylittyi viime kesänä. Helleraja ylittyi viime kesänä. Helleraja ylittyi viime kesänä. Marraskuu on pilvinen ja harmaa. Marraskuu on pilvinen ja harmaa. Marraskuu on pilvinen ja harmaa. Lapset odottavat ensilunta. Lapset odottavat ensilunta. Lapset odottavat ensilunta. Tänä aamuna oli sankka sumu. Tänä aamuna oli sankka sumu. Tänä aamuna oli sankka sumu. Eilen satoi kaatamalla. Eilen satoi kaatamalla. Eilen satoi kaatamalla. Rankkasateen jälkeen on lätäköitä. Rankkasateen jälkeen on lätäköitä. Rankkasateen jälkeen on lätäköitä. Oikeat vastaukset. Ukkonen jyrisee pian. Sää viilenee syyskuussa. Huomenna tuulee ja sataa. Helleraja ylittyi viime kesänä. Marraskuu on pilvinen ja harmaa. Lapset odottavat ensilunta.
Tänä aamuna oli sankka sumu. Eilen satoi kaatamalla. Rankkasateen jälkeen on lätäköitä.